Tää on mun kaveri. Selvä, hei vaan. Mun poika on tulossa, tää tyttö on kaveri. No niin, moikka. Näin juuris. Moi moi. Moikka. Morjes, morjes. Hei vaan. Joo. Ollaan Raision seurakunnassa ja minä olen Noora Nurmi. Mä äsken soittelin sulle. Joo. Ja tässä on Sari Lehti kirkkoherrassa seurakunnassa. Kiitos. Ja mä oon kanttori, mä oon muusikko. Saarisen Jukka jo. Mä oon kuullut sun elämän ja kokemuksia. Joo. Okei. Se tuli iltaan, mä olin sieltä. Okei. Aukin paljon. Luettiin ja kuultiin, että sä oot saanut tämmöisen upean huomionosoituksen. Eli olet ilmiselvästi tehnyt valtavan paljon tämän yhteiskunnan ja monen yhteisön hyväksi. Ja haluttiin tulla seurakunnan puolesta kiittämään sua siitä ja totta kai ennen kaikkea onnittelemaan siitä, että muutkin saa kuulla kaikesta siitä, mitä olet tehty. Ilmeisesti kurdinkielisen väestön hyväksi. Kyllä. Ja me lauletaan onnittelulaulu. Kiitos paljon. On ylläsi kirkas taivas, alla jalkojen vetteä maa. Sakon luojamme lempeä tuli, tänään sinua koskettaa. Sakon luojamme lempeä tuli, tänään sinua koskettaa. Olkoon maljasi rauha täynnä, missä rakkauden. Sinut ympäröi Jumalan hyvyys, onnen toivotus ystävien. Sinut ympäröi Jumalan hyvyys, onnen toivotus ystävien. Tania. Kovasti onnitellen ja kiittäen. Kiitos. Ja kiitos kun saatiin tulla. Kiitos paljon. Kiitos. Oikein hyvää viikolla. Kiitoksia. Hei. Hei. Moikka. Hei hei.